Ollaan juuri tulossa kahteen viimeiseen strategiaworkshoppiin asiakkaani kanssa. On aika lukita suuret valinnat. Eräs hallituskonkari totesi taannoin, ettei hän 15 vuoden aikana kertaakaan ole saanut vaihtoehtoisia strategiaehdotuksia johdolta. Johto on niin sitoutunut ehdotukseensa, että hallituksen ainoa tapa saada strategiaehdotus muuttumaan on vaihtaa johto. Tuo ajatus jotenkin kolahti. Pitää olla vaihtoehtoja. Valintoja voi tehdä esimerkiksi missä bisneksissä ollaan, millä markkinoilla, millä segmenteillä, tuotekokonaisuuksilla ja niin edespäin. Johto tekee tietenkin suosituksen, mutta voi kysyä hallitusta second opinionin esimerkiksi kahteen vaihtoehtoon. Kysytään, onko tässä strategiavaihtoehdosta riittävästi kunnianhimoa? Mitä mieltä sen pehmeistä kohdista? Mitä mieltä riskeistä? Niin, mitä mieltä olet? Onko käytännössä mahdollista pitää vaihtoehtoja mukana suunnittelumatkalla? Vaihtoehdot tippuvat helposti pois, jos ei tiedosta ajatusta. Pitäisikö siksi hallituksen olla enemmän mukana strategiaprosessissa?